loikoilla. Näit, siinä oli jäänyt harakka valta. Ei. Ei kokonaan, vähän se. Sitten se meni lopullisesti kiinni. Se ei enää aukene tänään. Ota se pois. Se on vähän tommonen isäänsä tullut oleva vinttiä. Vinttiö. Ei, sit pitää vielä nenän eteen laittaa se käsi ja silleen vilkuttaa. Miten se? Niin, just silleen. Paina. Poksetta. Mennään tästä näin. Lahden autolla Ford. Canonin mainos on hävinnyt tuolta. Maailma muuttuu Eskosen. Erkki on viisas mies. Erkki ostaa kaikki juhlajuomansa Liettuasta. Ole kuin Erkki. Jees. Taas kierretään. Mennä se nyt menet sitten. Minne sä sitten menet? Niin, tää onkin nyt taas. Ai niin, me oltiin patinaarilla. Mä olin menossa nyt Prismaan. Mä kuvittelin, että tosta suoraan, mutta tossahan on tollanen ihmeellinen liikennemerkki, että eihän siitä saa mennä. Eihän siitä saa niinku mennä minnekään. Kato, noikin kiertää tuolla tolleen jotenkin oudosti. Koska mulla on etuajo-oikeus, tai siis ei mulla, tai on mulla niin, toi vihreähän tarkoittaa sitä, että tässä saa niinku kiemurtaa ihan rauhassa, että on niinku, ei tarvi väistellä ketään, niin mä voin mennä niinku tähän tälleen ja korjata virheen. Ihka! Ihka, mä tulen äkiaan! No. Niin mä ei me olla kotona ollenkaan. Minne me mennään? Me mennään katteleen maisemia, nautiskelemaan. Nautitaan. Niin. Kato, VHS-nauhaa on joku heittänyt tuohon. Pitäisikö ottaa talteen? Siellä voi olla vaikka kauniit ja rohkeat. Sen sais muuten silittelemällä vielä kuntoon. Jos ei sieltä puutu kauheasti sitä. Tuossa olisi ehkä jonkun 5 minuutin. Ei tos 5 minuutin. Voisi tos olla 5 minuutin. Aattele mitä valtion salaisuuksia tuot löytyy. Sehän voi olla vaikka mitä valtion salaisuuksia tuot. Koitetaan nyt sitten yrittää mennä tästä näin. Jos tästä nyt sitten pääsis. Kun mä yleensä ajan tuolta toista kautta, välillä tästä, välillä tosta, mutta toi nyt hämäs taas mua toi
ihmeellinen remontti. Miksi olisi tosta saanut kääntyä tänne? Ei. Ei siinä ollut mitään kieltä näkyä. Siinä oli ryhmittymisperä. Tätä väärää suuntaa voi ajaa, mutta ei voi tuosta niinku pikkusen. No ei siitä olisi enää päässyt peruuttaa siitä kohtaa. Eikä siinä olisi mahtunut vetää ympärikkä. Pakko se on siis vetää. Miten niin? Siinähän oli risteys. Ja miksi et siinä risteyksessä voi kääntyä niin kuin tästä vasemmalta? Eikö oikealle? Pitäisiköhän sut laittaa ajamaan? Sais sellaisia hyviä liikennevideoita. Siis miten niin? Miks et siitä voinu kääntyä niinku oikein? Reikä ratissa. Just. MULKKU ratissa. Joo. Joo, nostaa Tea jotain. Tea Käpälän autoiluvideot. Auto meni katolle. Sit vaan veetään. Ton takia ei voi niinku ajaa autoa, että se on niinku kyllis, kun siellä luulet olevasti niin suuri ja mahtava autokuski. Suuri ja mahtava. Se oli kyllä Neuvostoliitto eikä autokuski. Ihan miten vaan. Ai ai. Ei jos aikaa niin. On se niin väärin. Tiisselit loppuu. Mutta jos sen huolin käydä siihen, jos se kello ehättää 10, niin jos sen huolin käydä mieluummin vaihtaa sen launen kirkkutoriksi niihin piilokirkkutoriksi. Mistä löytyy aina sulla näitä rekkoja. Siis haluutko piiloon? Vanhan piilon tai vanhan piilokirkkutorin. Mennään piitsehän ihan tuossa matkasin varrella kiven heiton päässä. Me laitan piisseliin vielä. Joo, me voidaan työntää kuule tätä autoa. Se tekee ihan hyvää kunnolle. Tänään! Meinaista kovaa. Myös päässä soivista kappaleista pitää maksaa teostomaksu. Paljonkohan me on teostomaksu. Veikallekin pitäis. Pitäisköhän ruveta makselemaan jo niitä teostomaksuja vähän niinku etukäteen taas, jos jotain pientä viritelmää suunnittelee. Ai niin, munhan piti aloittaa se oma aamusuku. Aloitaksä? En todella. Kuka sitä kuuntelee? Eihän sitä tehdä. Jos siellä on muutama kuuntelija, niin sehän on auttaa jo kovasti eteenpäin. Sitten lähdetään siikaamaan, mitä täällä on tarjolla. Tämän sais 15 eurolla. Mitä mieltä oot? Miksei? Tämähän kuulostaa... Katsotaas toi TV. Osasto. Onks mitään halpaa? Samsung ja kallis pomme. Philipsia ei. Sony voisi olla jees. Antennikaapeli, kun tietäisi, että onks siinä T2, niin tosin olisi ihan halpa. Riippuen siitä, että onko miten paljon katsottu. Ei täällä nyt oikein taisi. Ei täällä nyt oikein ollut sitten. Mitä ihmeellistä. Ei tää nyt ollut sitten. Mitään ihmeellistä. Mitäs täällä toisella puolella sit olis ollut? Näis nyt kattomassa. Monitoria. Onhan täällä perustaukkaa tarjolla. Ei oo oikein. Mikäs tää? USB-hubi 4.
Kakkonen. Onko se edes? On se USP 2 kyllä, mutta... Mitä nää on? Kyllä kalliita ovat nuokin. Ei täällä nyt tänään oikein oo mitään tarjolla. Täytyy käydä katsomassa, olisiko täällä proppuja. Aina välillä niitä on halvalla täällä, mutta... En kuullut! Mitä sä sanoit? Proppuja! Aion sinittää. Tässä ois oikeesti. Joo, kyllä. Räpylät jalkaan ja menoksi. Joo, menoksi vai tällainen puku ois kiva muuten olla olemassa. Sellainen mihin mahtuu. Tää ois oikeesti hyvä. Sit vaan semmonen iso pyöree kypärä päähän ja letku ylhäältä alas, niin siellä voisi vaikka tehdä yhden lähetyksen. Räpylät jalassa. Niin se menee. Tää on halvempaa näet sen, alle kakkosen. Sitä nyt oikein. Ei täällä nyt oikein ole sellaista taas, mikä mua kiinnostaisi. Energiansäästölamppuja kakkosen. Ja niitä saa muualta halvemmalle. 50 senttiä olisi tollasille oikein hinta. No, ei se ole tyhmä, kuka pyytää. Ei se ole tyhmä, kuka pyytää. Sanoin sitä pyytää. Ehkä se on tarkoitettu siihen, että ehkä se on niinku tarkoitettu, että sitä ei haluta myydä. Ei, haluatko tämä? En halua. Vie se takas, mistä otit. Ei, kun vie se takas, mistä otit. Hei, vie se takas sinne, missä se oli. Mistä sä otit sen? Tuosta. Oliko se siinä? Joo. Se on kukkaro. Sulla on kukkaro. Anna sen olla siinä. Minulla ei ole kukkaro. Mitä tää? Koristelasi. No ei mene sellaista. Täällä on mitä. Täällä on vaan vaatteita tarjolla. Tossa on nätti. Ja varmaan on nätti hinta. 48 €. Se on kyllä kaunis, täytyy sanoa. Jos on siis ylimääräistä irtorahaa, niin miksei, jos sitä on varaa työnnellä jonnekin, heitellä vaikka Kankkulan kaivoon, niin sitten tollanen kannattaa ostaa. Siinä olisi muuten, siinä olisi tämmöinen vanhan liiton lamppu, 12 €. Ei se niin hieno ole. Ei se niin hieno ole, että se olisi sen hintainen. Katsotaan, onko täällä mitään muuta kivaa tarjolla. Vaatteet on ainakin ihan älyttömästi. Se on ihan hyvä, että vaatteita tarjoillaan. Useasti täällä on kyllä hinnat joissain pöydissä ihan älyttömiä. Toisaalta ei se tyhmä ole kuka pyytää. Hei, täällä oikein on. Kytkin on tuotu myyntiin.
Mikäs kytkin sä oot? Tässä luulisi oleva. On se sentään tonninen kytki. HP:n. HP:n tota. Mitähän tän hinta nyt sitten on? 50. Unohdetaan. Juu, emme noin paljon makseta tollasesta. 5 000 olisi voitu maksaa. Siinä on yksi nolla liikaa. 1 000 oli liikaa siinä systeemissä. Mitäs musiikki maksaa täällä? En mä tiedä. Jos nyt oikeesti pomppaa jonnekin hinnat jonnekin älyttömyyksiin, mä jaksan enää edes kävellä täällä. 9 €. Kiitos ja kuulemiin. Tää on nähty. Nyt lähdettiin tänne Prismaan taas vaihtoon. Täytyy käydä yksi liittymä hakemaan tuosta Elisa Myymälä. Siellä se häämettää. Elisa Myymälä. Ai ai. Noin. Siellä se homma taas hoitu mukavasti. Ei tää osaa tarkentaa tää kamera. Elisa latausliittymä on jees juttu. En mä muista mitä se on. Mitäs tää on? Miksi voi mie voin tehdä ostokset? Kirjoita mulle tiesi. Joo, ei. Mitä tarpeeksi? Kyllä on uskomattoman halpaa oikeesti. 7,90. Tulo. Fileoituna kokonaan. Fileoituna. Enkä tarvi niitä räppeitä siitä. Otat siihen sit sen lohen. Mielähän kattoo tonne. Joo. Siinä sitä ihmiset on sitä lohta. Tää on ihan mahdotonta. Tuntuu vaan niin kevyen. Onko sekin kilo? Ei siinä. Ota pois. Kiloks tässäkin pitäis olla? Joo. Minusta on painava. Niin kuin oli. Näithän pitäis ottaa mittaille, että mistä saa. Tämähän on sama kuin vähän alkossa asioida, että tota, missä on eniten tavaraa. Opiskelen tässä, niin sitten voi mennä kaupan töihin. Niin, me saat, mulla on paljon kokemusta. Mut sä et ole vielä kertaakaan vetänyt huti. Minä kun tein niitä, niin se oli monta kertaa silleen, että se ei piipannut. Niin, se pitää oikeassa kulmassa sinne vetää. Hitto, että on kuu.
sitä nyt matkaillaan. Taas on se auto hukassa, mikähän se tuli jätettyä. Sinne pitäisi sinne antenniin saada joku juttu vilkkumaan. Eikö se jossain tässä ollut? Tuolla on antenni. Tuolla näkyy antenni. Mistä käyttäisit? No me ai niin tuolta. Miksi mun pitää huutaa? Saksko siihen tajua jos enää kysyn, yhtään mitään? Jos mistä kärkkää sieltä, niin... Mä haluun tietää, mistä kärkkää. Miten te pankkinaan? Hei, silloin kun on sääntö, ettei saa olla ääntä, niin silloin ei ole ääntä. Nyt lähdetään kärkkäiselle. No et lähde mukaan. Lähempää. Et varmaan lähde. Sitten otat kameran. En ota. Mä lähden sitten mukaan. Pitää olla kuvauspalvelu. Minä pankki vaan menin. Se on mulla. Mitä? Missä? Milloin? Kello on 11.18, ei ole tässä mitään hätää missään kohtaa. Minä kuulin, että tippui kauppaa. Mikä? Mikä tippu kauppaa? Ei tippu, mutta se on maksaa. Se on vaan huono. Katsastus lähenee ihmiset. Mä kävin kysymässä katsastuskonttorista, että mistä tulee punainen lappu, niin tässä autossa ei pitäisi olla sellaisia vikoja, mistä tulee punainen lappu. Se on aina tällaisen väyrysen katsastaminen on semmonen. Kysyin suoraan katsastusmieheltä, että pitääkö Pepsodentilla kiillottaa umpiot, niin kuulemma pitää. Ne pitää katsastuksessa kiiltää. Eihän se niitten vika on, mutta siis tää on ihan naurettavaksi mennyt tää Traficomin touhu. Niin ja sitten tossa oli muuten uutinen, että joku somevaikuttaja pyörittää jonkun yhtiön kautta jotain juttuja, että se ottaa silleen ulos, ettei tarvitse maksaa veroa. Ja joku professori sanoi, että se on kuulemma niin väärin tehty kuin olla ja osaa, että se ei ole verolain hengen mukainen, mutta se on laillinen. Ja suosittelen muutenkin kaikkia käyttämään näitä tällaisia laillisia etuisuuksia hyväksi, koska tämähän oikeasti on sellainen kumppausyhteiskunta. Toisaalta mä neuvosin näitä someyrittäjiä siirtämään vaikka yrityksen Viroon, niin pääsee 20% verotuksella sitten menemään. Ja ehkä sitten vaikka osoitekin sinne, niin ei tarvitse tänne kuppausvaltioon maksaa veroja. Kyllä tää on nyt nähty tää suomalainen toiminta. Siis joo, hyvinvointivaltio, leikataan kaikkein köyhimmiltä kuitenkin aina näitä juttuja. Tästä ollaan tekemässä sellaista slummikylää tästä Suomi-nimisestä paikasta. Yritetään kaikin mahdollisin säännöin ja pykälin ja kaiken maailman asioita tehdä asioita mahdollisimman vaikeaksi ja suomen kielellä samalla kalliiksi. Niin kyllähän nämä jossain kohtaa varmaan havahtuu siihen, että verotuloja ei tule. Kohtuus se niissäkin pitäisi olla. Ihmisten pitäisi saada tehdä silleen töitä, että niille jäisi itselleenkin siitä työstä jotain iloa, eikä pelkästään verottaja jonnekin maahanmuuttoon ja kehitysapuun ja herrojen kukkaroihin. Silleenhän se menee. Jees! Ja taas on kakkosella alkavat lukemat täällä, että sillä tää menee. Kakkosella alkavat lukemat on siellä, niin kuin näette, niin kakkosella alkaa pitkälti nää 95 ja D. Sitten seuraavaksi tänne putiikki. Ai mitä, kissan juttuja? Mikä se on? Hiiri. Kissan leluksia. Joo, Uutti Tevonen. Ja mitä nyt? Joo, eiköhän tässä nyt kuulkaa sitten lähetä. Lähetä taas menemään pikkuhiljaa. Semmosta, tältä kärkkäiseltä. Minuuttia.
meillä vaihtoehto kortteja? Katsotaas paljonko siellä saadaan. Sitten. Koneeseen. Kyllä haluan jatkaa 20. 20. Noin. Mitäs sitten tapahtuu? Sitten tapahtuu tällainen juttu täällä. Sehän nousi iloisesti toi mittari tossa. Nyt sitten sinne Helsinkiin. Sitten lähdettiin tänne 12 tietä kohti itää ajelemaan. Nyt se sen kaiken. Ai ai. Aika vaan se treenille tulee. Viinileikkeitä. Mitä herkkua sä meinaat tehdä? Pihvejä. Pihvejä? Tämä on hampaat. Ai että sentään, mitä herkkua. Toi on muuten isontunut tää kola sitten viitenäkin. Mun mielestä se on viikkunut isontunut. Päätit sitten ketsuttia hampaat. Mitä sun päivän tehdä? Laitetaan se viimeiseksi, näytetään kaikille kansalle, miten paljon halpenee. Ei, mutta mä näen sen loppusummas, kun se hinta halpenee. Niin silloin on väliä. Kato nyt, miten paljon lähti, kun vilautti lussakon. No mihin me nyt sitten mennään? No nyt vielä viimeinen rutistus on liittynyt. Viimeinen rutistus ja Lidli. Tässä on nyt kierretty aika monta kauppaa ja niin kuin äsken näitte tossa, niin näköjään se lussakortin vinguttaminen on ihan taloudellisesti järkevää. En olisi uskonut tätä nyt ihan äkkiä päätänyt sanovani, mutta pakko antaa periksi tälle periaatteelle. Niin sulla on joku Lidlin appi siellä vai mikä sun on sellainen? Kanaa ja applikaatio. Vähän viinirypälettä halvalla. Kanaa ja viinirypälettä applikaatiolla halvalla. Taas. Okei, nyt sit pitää ottaa. Sulla on 10 siellä. Ja mulle. Riittääkö se tonne? Joo. Sä taidat saada vielä vähän takaisin. Joo. Ja minäkin taidan. Ostaa nyt eka kerta, kun sä ostat omalla rahalla. Joo. Katsotaas, miten se menee. Se hommi. Tässä pitää ottaa. Minäkin. Sullakin on 10. Joo, ja minä. Ja siinä on sun ostokset. Joo. Ja siinä on ostokset.
No niin. Mä kuvaan nyt sitten taas, miten se homma. Oi, miten hyvältä näyttää. Nyt vähän aikaa odotetaan. Oi, nyt. Odotetaan, että se menee. Todella hyvältä näyttää. Näyttää. Tää on hyvältä. No niin, nyt sä voit laittaa ne siihen. Noin. Hyvä. Ja se sinne. Sitten laitat sinne sen lätkän siihen väliin. Just noin. Se meni just oikein. Hei, sitten sinä voit laittaa kans ne ostokset sinne. Mitä? Mä pääsin kaikki? Odota hetki, tässä ei ole nyt niin tietä. Onko siinä nyt kaikki? Noin. On, ja nyt säkin laitat sit tohon ton lätkän otat tuolta ja... Et ote tunti! No jos veikkaa sitä. Laitat sen siihen noin. Hyvä. Sitten tuut tänne. Tässä ootellaan nyt hetki vielä, kun siinä on edellinen asiakas. Niin ne sun jutut tulee kyllä siihen ihan varmasti kohta. Ja tähän nää sun ostokset tulee tänne. Tuu katso, täällä lukee. Näetkö, tuolla ne menee nyt. Sitten mä kyllä. No nyt anna se raha sinne kassalle. Sitten sä saat sieltä. Ei kuota, sieltä tulee vielä rahaa takaa vielä. Mennään noin nopeasti. 2,90. Noin sä saat kato vielä kuitenkin siitä. Ota kuitti nyt, niin se on sun ensimmäinen oma ostos. No niin. Laita taskuun vaikka se kuitti. Nyt sieltä tulee veikan ostos. Nyt tuut hakemaan täältä ostokset. Kärry, niin, ne on mun ostokset. Noin, laitat ne sinne. Varotaas, ettei sitä rikkoa. Ja sit laitat sen sinne. Noin, ja sit sä täällä... Otitko sä rahat jo takaisin? Joo. No niin, laita taskuun ne sitten. Ja mulla. Näitä kaikki on. Noin. Hyvä. Hyvinhän se meni se ensimmäinen ostosreissu. Joo. Kyllä se siitä alkaa kulkemaan. Ja sieltä tulee sitten lisää ostoksia. Se oli ensimmäinen kauppareissu. Ihan oma kauppareissu. Nonni, nyt on Lidlissä käyty ja asiat on hoidettu. Ja nyt on vihdoin ja viimein ihan kaikki asiat hoidettu. Aamen.